Vituttaa. Ei oo oma syy. Joku pylly ärsyttää. Verta pönttöön ilmestyy. Kiveksiin. Paineessa aristaviin. Soitin bordelliin. Sijoitin seuralaisiin. Nyt kaikki on paskaa, ei seiso mulla lain. Naiset hymyillen karttaa mua. Ei jaksa kikkeli nousta ja vihellä vain. Mitä bro pelkää kusetusta, heitän vittu nämäkin. Pelkää paska mitä bro vain aikaan sai. Ei jouduksin tilasin. Sitä suosittelen tilalle totta kai. Tilasit sä keijarkkiat? Nice. Tilaa keijorkkiat painamalla tilaa painiketta.